Mukavaa aurinkoista perjantaita täältä Kymirinkiltä. Taitaa olla viimeinen tällainen kirkas pakkaspäivä pitkään aikaa, joten en nyt malttanut olla sitten lähtemättä ajelemaan vähän sen. Voisi olettaa, että toi spoori on jäässä ja silleen kiva ja reipas ajaa. Aika kiireetön homma tänään luvassa ja pannaan kameran lippaa, kypärän lippaa, kamera kiinni, kameran lippaa, kypärä kiinni. Tehdään makkara tulet ehkä. Mä lähden ton parikkorakennuksen takaan olevan ykköspätkän tsekkaamaan. En viimeksi siellä käynyt, kun oli niin pehmeä keli, että olis varmaan uponnut siihen siirtymällä. Nyt sinne voisi päästä hyvinkin. Mutta kun ruukku päähän ja menoksi. Mä pääsin tänne. Siirtymä oli kyllä aika tukkeesta. Täällä ei ole käyty edellisten lumipyryjen jälkeen. Ja maaliskuun aurinko paistaa nyt siihen malliin, että toi hankikanto, se vähän mitä oli jäljellä, niin häviää. Mä luulen, että mun on viisain pyrkiä takaisin tonne länsipäähän aluetta tuolta ihan valtateitä pitkin. No kauan se viisaus kesti, että sitten kun lähdettiin, niin kaverin kanssa tunkattiin vuoron perää pyöriä. Oli vähän pehmeet, mutta toisaalta vaan yhdessä kohtaa. Kato toi kaatus. Kaikki helvettisti. Niinku harrastukset. Ihminen on vaan niin viksu kuin se on. Mutta lähdenpä katsomaan, että kuinka paljon lunta on täällä ykköspätkällä. No niin, ei sitä lopulta hirveästi ollut. Paikkapaikoin kyllä enemmän. Tässä vähän. Tuolla näkyy muuten Kymirinkin parikkorakennus. Aika monessa paikkaa pääsi vetää tapeilta ja alkoi tulee tarvetta säätää pyörää kesäsäätöä kohden, että oli sen verran löysä tuntunen. Vähän kiristelin komppia ja takaata high speedia sekä low speedia. Tämä osa rataa on sellaista hyvin läpäisevää hiekka- ja moreenipohjaa ja tällaiseen talveen ei ole juurikaan routaa, joten se vesi mitä on sulanut tai satanut niin on aika hyvin ilmeisesti tuonne maahan hävinnyt. Tässä oli ihan muutama lätäkkö vaan koko reitillä ja nekin aika tukevasti jäässä vielä. Yöllä oli ollut toistakymmentä pakkasta. Ja nyt päästään tuon alun klipin rypäsypaikkaa. Aika klassinen hölmöily kävi siinä.
niin paino oli ehkä vähän eessä, tai sitten ei, mutta etupyörä upposi tonne hankeen yhtäkkiä siitä sarvien ylitte. Ja pyörä pamahti selkään, mutta hyvät panssarit ja ei käynyt kuinkaan, ei edes sattunut, en edes pelästynyt. Ja muilla kierroksilla meni aika hyvin, kerran taisin jäädä kiinni. Tossa tuli ajettua, en laskenut, mutta aikaisen monta rundia. Ja viimeiseksi vedin sitten kaksi peräkkäin ja mistä jälkimmäisen päätin laittaa videolle, kun meni mielestäni melko puhtaasti. Tarvitsisi varmaan käydä vähän vesuvilla tuolla. Ehkä moottorisahallakin. Noilla puut on aika läheltä, kun tuolle videot kattoo. Toi käy mulle spoorissa heti, kun se ajatus jotenkin harhautuu ja mun ajatus on harhailevaa sorttia, mutta tulee joku mieleen, se voi jopa liittyä enduroon, mutta siis se joku ei liity siihen sen hetkiseen ajamiseen, niin sit vaan rytmi sekoo ja läps. Tuon yhden männyn mä käyn kyllä tosta ehkä kaataa jo. Oli todella lähellä. Rystynen on taas vasemmasta eturaajasta auki. Se jotenkin se vasuri noihin osuu. Toisaalta kisoissa on usein noita puihin kiinni ajettuja spooreja. Tai on kyllä kesälläkin. Niin se on toisaalta taas ihan hyvä, että niitä on treeniradoillakin, että siihen jotenkin tottuu ja oppii ajamaan sen silleen, miten nopeeta olisi. Jos joku tietää, miten olisi, niin pistäkää videon kuvaukseen. Viisaus, en ole vielä keksinyt. Se ei ainakaan hirveän nopeet, että sen pikkusormen rysty sen aina avaa siihen. Vaan se tukin niin kuin näyttävää aina. Parikon kattokaa. Pipi. Saa laastarin. Jos on tuonut sellaisen. Kierros alkaa lähenee loppua ja on hyvä, että saadaan moottori näitä tälle talvellakin kymiringille ja toivottavasti saadaan kesälläkin. Toivottavasti homma menee nopeasti maaliin ja saa toiminnan kunnolla pyörimään ja vauhtiin. Meikäpoika voi tulla vaikka talotekniseksi asiantuntijaksi kymiringille sitten, niin saadaan sekin puoli hoideltua. Tähän meni hyvin. Saapas on ihan
No niin, sitten me silleen sujuvasti siirtymöitiin sinne kakkoslenkille, sinne varikon lähelle. Ja viimeistään siinä siirtymän tunkkauksessa tuli nälkä. Makkarat on syöty. Taas mennään. No niin, pääsin rypäsemättä tähän kakkospätkään alkuun. Ja laitetaan tähän vielä viimeiseksi yksi kierros tätä. Tää on paljon enemmän ajettu kuin toi ykkönen. Näitä on nyt kaksi ollut auki tässä kevättalvesta. Ykkönen vaihtelevasti ja tää kakkonen enemmän. Tää on enemmän reijiltä. Tää on enemmän märkä. Mutta nyt kun oli evätkin jo syöty, niin tässä sit voi ajaa vielä perseen märäksi ja lähteä tyytyväisin mielin kotia. Viikonloppuun varmaan maltan pysy pois pyörän päältä, kun on huonoa keliä luvattu. Ja välillä voi tehdä jotain muutakin. Ehkä. Ainakin yrittää. Nyt tekin teet tätä videoa. Selkeästi olin väsynyt, kun en hypännyt tuota alasta. Kaveri lähti jo, niin mailin vielä yksinään sen 4 kappaleen makkarapaketin viimeisen makkaran lihaksia tuossa noin, niin ei silleen huvittanut enempää reuhailla. Moni varmaan toivoo, että tällään kieli olisi Päitsilläkin. Moni varmaan tulee pettymään. Vettähän se vaan. Hyvä sano. En ole siis lähös. Heti kun joku haluaa antaa mulle rahaa siihen, niin lähden mielellään ja kerron koko maailmalle, kuinka ihana hän oli, joka mua sinne sponssasi. Ensi syksyyn voi ruveta soittelemaan. Saa soittaa kyllä vaikka tänäänkin, jos sille tuntuu. Oikeesti siis kaikki kaikenlaiset yhteistyötarjoukset, kaikenlaiset esittelyt, mainostamiset ynnä muut, niin kaikki ehdotukset otetaan oikein innostuneena vastaan ja harkittavaksi. Tähän kanavalle saa ostaa mainostilaa, kun se mainos editoidaan tuon videon kiinteäksi osaksi, niin se näkyy siellä internetin tappiin asti. Vuosia toisensa perään ja silloin tällöin näitä videoita, erityisesti kisavideoita, vanhempiakin katsotaan uudestaan, koska samat kisat toistuu jossain muodossa ja silloin ne haut vie sinne myös sinne vanhempaan videoon. Ja erityisesti jos on joku sellainen aikaa kestävä video, missä on joku tekniikka, huolto tai ajo tai joku tuoteesittely, niin sen yhteydessä se mainos, potentiaalinen mainos näkyy helposti useita kertoja. Taatusti useamman kerran paikallislehdessä. Ja jälleen pitää sanoa, että jos tykkäät mun videoista, niin ole kiltti ja paina tilannappulaa. Silloin tiedän, että olen onnistunut ja että näitä kannattaa tehdä, että näistä tykätään. Se olisi kierros siinä. Kiitoksia seurasta. Mukavaa viikonloppua ja todella hyvää kevättä.